Affirmative! Satana! Affirmative! No krylssi taas vissiin. Krylssi vetää taas. Vasaralla päähän. Monta, niitä on vittu aina viisi jäljellä, kun meillä on vittu krylssi enää juoksemas. Sit se vaan huutelee hämyttömyyksiä. Juksuttaa oikein niin, urakka. Aiee! I agree! No nyt on kyllä... Ohohoho! No, mitä vittu? Patset, nyt se ottaa oikein tänne. Oi, vielä lähtee. Aiee! Vittu, tää on kyllä kunnon niin ja tää jätti. Jukke. Mikä se nauraa tuolla? Oh, mitä helvetti? Oi vittu. Oi. Ai. Siis tää äijä oikeesti. Onko se pitäis vihua pilkkana? Oh! Vittu, kattokaa 19.3. Fuck you, fucking lucky bitch. En mä pystyy.